Okei, Elena, time to go. Mitä meiltä löytyy avatun holvin sisältä? Let's go. Suuntaan vain alaspäin. Olemme jollain vuoren kielekkeellä. We're getting close, I know it. Tunnen sen. Mä en oo vaihdellut tässä pelissä pukuja, kun mä en oo löytänyt aarteita juuri yhtään. Mä en oo itse asiassa nähnyt nyt tänäänkään esimerkiksi yhtäkään aarretta missään. Ei oo tullut semmosia vastaan, mitä saisi lisää vaan. There's some doors up here. I need your help. Okay. Viisasten kivi. Nyt aukes palkinto. The secret entrance to Shambhala. Shambhala. Let's go. Yeah. Nate, mitä? Don't see it. Neither do I. If I have to climb another wall. Onpa se joku puzzle. Meni viimeksikin niin hyvin se puzzle. There has to be a clue somewhere. Are you sure this is it? It has to be. We're missing something. Uskaltaako tätä kirjaa nyt sit selata oikeesti pidemmälle? Mistä mä nyt löydän vastauksen täällä? Täällä on niin paljon muistiinpanoja. Toi me ollaan ratkottu. Katso taas, kohta tää peli sanoo vihje. Toi nyt käännetty ylös ja se toinen käännetty alas. Toikin on ylös, pitäisikö niiden kaikki olla hei alas? Jotenkin semmonen fiili, sit sillä ois nois oikein päin. What? Öhlytyy taivut. No niin. Ovetki. Ja soditaan ensin hetki taas. Drop the gun. Hiljainen siivous olisi nyt. Stay back. I should have killed you myself when I had the chance. Hei. Ilman mua sä et ois löytänyt tätä. Back off. Pull the trigger, little one. See how long you live. Now, you will open the passage to Shambhala. Go to hell. Are you a student of history, Mr. Drake? No, ei, no kyllä kouluskuulema. Read a book or two. Genghis Khan, Hitler, Stalin, Pol Pot, they were all great men. But do you know why they prevailed? Mäkin varmaan haluat olla semmoinen suuri mies. Because they had the will to do what other men would not. Compassion is the enemy. Mercy defeats us. Now, unless you wish to test me still further, you will drop your weapons. No niin, lihapää. Anna mennä sitten. Avaa se reitti sinne ja todennäköisesti kuolet sit ekana. So, you have tested my will. Now it is my turn to test yours. Killing us won't get you anywhere. Well, killing him, yes. But you? You hurt her. You get nothing from me. Mm-hmm. Well, then it appears we are at a stalemate. Patti tilanne. I add another pawn to the board. Bring her in! Ai mun toinenkin. Oh no, mun molemmat elämäni naiset on täällä. Nyt näistä pitäisi valita. Get your hands off me. Now, one we will use as a lesson. And the other we will use as incentive to cooperate. You choose. This is bullshit, Nate. Yeah, don't play into his game. You want my help, you let them go. This is not a negotiation! Who would you sacrifice? And who would you save? What, this one? You want to save this one? Or maybe this one? Hmm? You know what, enough of this shit. All right, quit the theatrics. I'll do what you want. Sieltä tuli myös toi brittimätä mun herra. Tilanne on vähän tiukka. Sinne meni ne resinit, ne pihkat tai jotkut, mitkä me poimittiin. You, asswipe. Give me your lighter. Okei.
Tippo tulee ja nyt täältä tulee joku flashbang. Wow. Ja voisi nyt vapautua joku paha henki, joka syöksee ton kaverin jonnekin perikatoon. Tie Shambalaan aukeaa varmaan tästä. Kolmio? Voin painaa kolmiota ohjaamista. Ai ei, se oli tuota varten. Hitto, mitä mekanismeja on rakennettu joskus. Sikahieno. Okei. Wow. Holy crap. Anna ku arvaa. What is this? Temppurata. How should I know? Find a way across and fix it. Onks... Nyt tuleekin yllärinä. Tosta kaverista ei oo mihinkään. Maybe this time it will get done right. Oh, and Mr. Drake. Ei temppuja. Don't try. Ah, niinpä tietysti. Voisin nakata tän vanhan tuttavani tästä tonne molokkeen kyllä. Sä voit sen dessun kyllä laskee. Työnnetään sut vaan alas. Varo vaan, kohta mä nakkaan sen ton. Seuraan johtajaa. Mutta mä tipun pari kertaa, niin voitko sit tulla kans alaspäin mun kanssa? Nyt voidaan karistaa se kannalta. No niin, ei me ota otta. Daddy's got a gun. Daddy's got a gun. Give me a boost, buddy. Itse toi äärestä, toi on niinku semmonen... Oh, look out, it's a stone's throw. Sanakirjasta, jos lukis prick, niin se olisi toi jätkä. Sorry, mate. Glad you find this so funny. Sorry about that. Great. Sorry about that. Oh, see, you should have more faith in me, chump. There you go, sweetheart. Get ahead. Ja sit potkit persuksille vielä. Tulet vielä maksamaan. Minä tunnen sen luissa ja ytimissäni. You better not be leading me into a dead end. Through here. I don't think you're gonna get your stomach through there. Älä pärjätä aua mun massusta. Bro. Mä ootan sua. Tuuppa nyt sieltä. Sen kaveri taisi olla itellä ongelmia sen massun kanssa tuo. Ai ai. Ai ai. Okay, teamwork. Just like the good old days, eh? Nyt on syvä hetki. Aha, se väisti. Koitetaan nyt selvitä tää silleen tippumatta. Vaikeeta on. Mä kyllä kerjään kuolemaan oikeesti. Cares. We just have to get up high. It's like Stone Age, isn't it? No. Help me push this. Mä löin sitä, mut se löi mua, mut me ei nähty sitä. Kamera oli just tän kärryn takana. Se varmaan ampuu mut seuraavaksi. Nyt me ei voida enää kokeilla. Koska mä en tiedä, kuinka kauas me joudutaan tässä. God damn it. Kamera did dirty to me. Patsas äidistäsi. Joopa joo. Kaveri on pelkkää puhuttu. Mä näen, kun tuolla on aarre. Pitkästä aikaa aarre. Pitäisikö se hakee? Your ego. You forky warp, mate. I sure as hell am not gonna help you.
Mä haen tuon aarteen. Just for the lols. Opetteleva aarteen etsiä. Ei vieläkään auennu. Talvivarusteet, ne olisi ollut kova. Tai Donitsi Drake. Hitto vie, ei päästy noin kokemaan näistä. No niin, Jab Master. Ootsä tulos? Ollaanko me menossa tänne? No niin. Alright, let's open it up. Behind the door is another door. Puzzle time, huh? Avaatko mulle oikein aukeman? What do we have to do? Just wait here. As usual, I'll take care of everything. Would you? Tää näyttäis siltä. Endless Knot, Sintamani Stone. Those symbols. I know those symbols. Sintamani Stone. Ja Endless Knot. Voidaanko me tehdä niiden kanssa jotain? Mitä action-nappulaa? Noita pitäis saada käännetty. Endless Knotin yläpuolella on ruotsalainen O, umpinainen A, sirppi A. Ja niitä ampuu. Niitä käännetään näistä. Mut näitä käännetään vasta sit, kun tää puzzle on vedetty läpi. Meidän pitää ehkä kiivetä ylöspäin, koska meillä ei oo tosiaan mitään asetta. Okay. Ruotsalainen O, näyttääks toi samalta ruotsalaiselta Olt? Näyttää. Tää piti kääntää umpinaiseksi A-ks. Tää. On kultakalan muisti sitten tässä. On se kai oikein. Sitten seuraava. Kaveri vaan osoittaa mua tuolla Desert Eaglellä ikävä. Sitten Sintamani Stone. Se on oikee toi eka. Keskimmäisessä on nyt tuo erikoisen näköinen A. Kokeilla. As the world turns, so does tää erikoisen näköinen A? What is that bloody apping? Tää on muuten erikoinen A. Nyt vika on... ruottalainen. Ei elää! Se oli vahinko. Ei todellakaan ollut tarkoitus pyöräyttää tätä. Sitten. Come on, make yourself useful. Työtä. What are we grinding? What is this? Mylläreiks. There we go. Sounds like water. Kato. Megakoneista pyörittää siellä. Veden tulo tulee ja... Olkaatte niin hyvät, me hoidettiin homma toki. Hei, Mörgöls. Mä tarvisin nyt pyssyn, niin mä voisin auttaa. Tää on nyt teidän harteilla, ystävät. Noniin. Nyt ammutaan flynni. Tää toimii aina, että juoksee vaan. Ehkä ei kannata mennä niin lähelle kuitenkaan. Okei. Okay. Varmaan näitä muita kavereita. Au. Ai, te olette molemmat mun kimpus. Flynn, jeesa vähän. Jotenkin mä ajauduin sit näköjään nurkkaan. Kai sekin on mahdollista. Ja taas on tämmönen tilanne. Yeah.
niin sit voidaan tapella taas. Väistetään. Au. Okei, nyt mun tarvii hiiliä. Anna mulle hetki. Anna mulle hetki, mä hiilaan, kun mä juoksen tässä. Liikunta parantaa haavat. Okei, näitä on taas kaksi täällä. Ja paltot noin ääni alertit ei kuulu tähän. Voin refundaa ne pointsit. Noniin. Piti vaan tarpeeksi kauan kärsii. Ja sit on pulassa. Ja Flynnin pitäis nyt pelastaa meidän. Teetkö oikein teo? Noin. Antaaks mulle kysyä? Näköjään. Lasaretti tulee sieltä. On yhdellä kädellä. Se on kone. Okay. What the hell are those things? Ne on Teemu Pukkis. Gods. Messi. Ronaldo. What? What? Jotain ihmisiä? Scarecrows. Guardians to frighten trespassers. Ah. Et ne ei meinannu kuolla millään. Well, bloody effective. Zarevich. Done what you asked. Let them go. Always bargaining. But you have played your last hand. And lost. Looks like it's the end of the road, mate. No, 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 no. Not yet. Ymmärrätkö, Flynni, Finni, et... Mä oon tehnyt kaiken duunin tässä. Knowing that I have taken it from him. Open the gate! No niin, no katsotaan se Shambhala, katsotaan sitä silmästä silmään ja sen jälkeen on meillä... Meillä on nyt hetki tässä aika keksi joku paras suunnitelma, että me päästään pois. Koska hän nyt uhkasi tappaa minut. Wow. Tähän on hienompi kuin Eldorado. Ekasta pelistä. Wow. Asuuks täällä joku? Elääks täällä joku? Morjens! Miten tämmönen paikka on näin hyvin piilossa? Kukaan ei ole löytänyt tätä lentämällä vaikka lentokoneella yli. Koko maailma on mäpätty. Me voidaan katsoa Google Mapsilla ihan minne vaan, mutta tätä ei ole löytänyt. Now, you have been a thorn in my side for far too long. On your knees. Näinkö tää päättyy? Zorn, we had a deal. I do not suffer traitors. Oh, right. So I suppose you know exactly how to find the stone then, won't be needing me. Thanks. Kyllä sittelles yhden naisen. Mhm, kyllä täällä on paikallisväestöä. Oho. No näyttää kaikki ihan Thanoksella. Nyt on hyvä hetki poistua täältä. Eikä jäädä näiden Thanos looking assien kanssa. Särkynyt paratiisi. Avaa juokse. Mihin? Mä tein vaan tämmösen lenkin. Kävi vaan kattoo. Tulee jo... Mä en pysty ampua. Tulee varmaan kuteja. Ei muuta kuin juostaa vaan. Juostan vaan. Look out! Shoot them! Noniin. Kylläpä muuten lenssinkomestari. Hei, saati ase. Win. Voi kyllä kuvitella sen aikaisella pleikkarilla. On muuten pikkusen huutanut hosiana, kun se on tätä grafiikkaa siellä. Tähän mä halusin kuolla. Mä en halunnut nähdä tätä Shamba. Pysy vaan kyydissä, oli ainoa. Halsi vaan kuolla. Noni.
tää kivi. Mites me sit sanotaan noille Thanos-tyypeille, että me ollaan hyviksi? Niinku oikeesti trust us. I couldn't sleep for days after I saw that last time. Okay. Right, let's go. Come on. No time to sightsee. Let's keep moving. Watch this, Elena. He'll probably break something. Löytyykö reitti? Löytyy. AK löytyy täältä. Täällä on joku muukin käynyt vaan lenskötään näiltä. Someone else made it in here before us. Let's hope we have better luck making it out. Yeah. These bodies look like they've been here 60, 70 years. Hey. Didn't seem to do them much good, but here. Aksalaisia. Thanks. Löytyy Luger. Well, Lazarevich and his crew will have headed into the city, so if we can just make it back to the entrance, it should be clear by now. No, Chloe, we're going after the Chintamani. Me ollaan nyt täällä, niin me etsitään se Sagerin kivi. And how exactly do you plan on doing that? Get to the stone first before he does and destroy it. Whoa, wait a minute. Don't tell me you're buying into all that supernatural nonsense. I don't know what to believe anymore. Okay, well just in case you missed it, that man is certifiable. He thinks he's fulfilling some sort of prophecy that the stone will somehow make him invincible. Annetaan pojan elää haavemaailmassa. We're standing in the middle of Shambhala and you're questioning what's possible? Yeah, you saw how many bullets they pumped into those things? Something strange is going on here. All the more reason why we should get out while we still can. I'm just trying to set things right. And maybe save the world? Totta kai me pelastetaan maailma. Me ollaan Nathan. Listen, Sunshine. Uh-oh. The world drama doesn't care. You stick your neck out, you are asking to lose your head. You said yourself wanted to take this guy down. Yes, and I want to see him pay more than you do. But that's not how it will end. This is how it will end. No, not this time. Come on. Mä tykkään tästä enemmän tästä Elenasta. Se on paljon positiivisempi. Chloe on tommonen äkäpussi. Pitää valita tulevan vaimo Nathanille, niin teke Elena. Let's go save your bloody world. Plus, että toi aksentti makes me feel sick. Noniin. Up we go. Eteenpäin. Seurataan näitä. Oh shit. Uh-oh. Great. It's more of those freaks. Take cover. Here. Tako se leso! Stay back! Don't let him near you! Missä ne on there? Ne ammuskelee vaikka kuimbaalla, mut mä en näe mitään. Hard to kill, that's what. I know, right? What are we supposed to do? Any ideas? Just keep shooting! Missä niitä on? Tossa! Teki yläpuolella niin. Konzo Bigedo! Okei, nää ei kuole sitten muuten millään. Mä oon käyttänyt tähän kaksi tipasta tähän kaveriin. Okei, sä oot semmonen kaveri. Sä oot siis kuolema. Ei jumala. Mä tuhosin tuota ammuin tohon yhteen 9000 livasta. What the heck? Ja täällä on näitä kuteja sitten tarjolla ihan vähän. Mitä mun pitäis nyt tehdä? Miten mä vedän tän? Granaatti meni molokkiin. Joku ampui mua niskaan just jollain. Mä kuolen ihan just. Pitää mennä hiilaamaan. Mitä hittoa? Nää on ihan hulluja. On kaksi. Okei, eka kuoli, hyvä. Sitten saadaan tämmönen megabodi. Tai not sure about that megabar, mutta bovi kuitenkin. Okei, se oli megabovi.
ja lisää. Sulla on kuusi pyssykkä. Okei. Okei, siinä on jotain mustaa magiaa. Shit. Onhan täällä kuten. Musta tuntuu, että tää on... Tää tekee paljon, jos tää osuu. Näköjään. Nyt oli vielä yksi tyyppi. Varmaan. That's for sure. Okei. Okay. Oliks se siinä? Mä pidän tän bovin. Uhka, mut mä pidän tän bovin. Koska me mennä sinne, mistä niitä spawnas? You can make these jumps. Aika paljon odotat näitä sun seuralaisilta. How you doing back there? We're coming. Onneksi toi ei kuulunut. Onneksi toi ei kuulunut. Ville, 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 äläs nyt. Mä oon mutennut vinkareen alertit, ettei Ville voi trollaa. Gene the money stone. Hey, that's sap. It's just like the resin. That stuff is flammable. Stand back. Fantasy used to koala see. What is that? Doesn't look too creepy. Toisin toi, ihan kun mä olisin elänyt tämän hetken aikaisemminkin. Mä ammun tommosta ja melkein kuolen siihen. Ihan sale on elänyt ton hetken. Nyt oli deja vu moment ihan oikeesti. Piti kokeilla. On aikaisemminkin selvitty noista hypyistä. Let me fucking go, man. Ei, mi... We have to get through somehow. What is that? The sap is flammable. It's like the resin we found. Oh, great. Just kauempana tällä kertaa. A warning next time, maybe. No heitin yhden granaatinkin. Oppihan noin helvetin juuret. Oppihan noin juuret. Voi moro. Mennään tota kautta. Ei ruveta nyt speedrunaamaan. Ylös, vasen. Ups, väärä. No. Nate! Get through somehow. What the hell? Oh my god, what is that? The sap is flammable. Just like the resin we found. Oh. Toi olisi pitänyt ampua ensin rikki varmaan. Ai, toi. Ei. Mennäs tota vähän lähemmäs ja ammutaan sit. Ettei vaan nyt tulis niitä örkkejä. Aika juuret pois tieltä.
Hieno näköinen paratiisi, kyllä. Toi on, hei. Toi on siinä mun kirjassa, ton mä oon nähnyt. Nyt kun selasin sitä kirjaa vähän. Toi ei varmaan tarvis ampua, mutta mä nyt ammun. Olisiko se M4 sit kuitenkin parempi? Mennään tän. Mä pidän sen mun bobin. Saattaapi olla virhe. On se vaikea tähdätä kyllä. Se on toi ohjaimen kirous. Granaatteja muuten tarjoilee kans. Haltu tuntuu. Tuleeko granaatti moments? Alright ladies. Suihahtakaapa välistä. Whoa, whoa, whoa. Jumis. We got company. Ota, mä keskityn tähän. Okei, tohon ei oo pitänyt. Missä sitä porukkaa on? Mitä soldiereita? Missä? Aa, siellä. Okay. Kyllä me mennään eteenpäin eikä vaan venata. Mä olisin halunnut avata ton. Mitäs me nyt kyttäällään, neidit? Aloitetaanko me tässä nyt joku sota vai ei? Mä oletan, että noi pitäis tappaa. Koska tässä ei tapahdu mitään. Noniin, okei. Okay. Hop, noniin. Sit alko sota. Nyt sitten. Tappaako one shot, shottaako tää bobi? Ai siinäkin on äijä. Okei. Okay. Aset kuollu. Milläs liaanilla nää nyt pomppas tänne? Yksi nipukis siellä. Millä aimilla? Sori Chloe, mä en välitä susta niin paljon. Millään paha. Yksi tommonen tonne. Täällä olisi kyllä niitä kuteja ollut, mut... Tuleeks niitä tänne enää, vai onks ne kaikki vaan tuolla? Täällä on tommonen mega vihu. Meidän alapuolella on jossain vielä semmonen Bruteo, oli se minikani, niin se ei mun mielestä koskaan kuollut. Ja tossa on ihan rappuset tänne ylös, sitä kautta ne tuli ne. Se selittääkin vähän, joo. Tuolla pystyy tappamaan noit, siksi täällä oli noita. Resineitä tolleen ympäriinsä, et niitä pystyy hyödyntämään. Mulla on 4 kuntia, mun on pakko mennä alas. Mä kuulin, kun se minigani latautuu tuolla. Hitto, kun on kuiva kurkku. Otakko vielä siitä? Ei vieläkään kuole. Vihdoin. Noniin, nyt no... Just mä pääsin sanomasta, niin niitä tulee lisää. Ai nyt tulee näitä. Näitä paskiaisia. Tää one shot tässä. Sit kun se menee ohi, niin se ei sille tee mitään. Vittu, se huutaa Tusroda huudolla täältä. Mä 4 kutia, mitä mä nyt teen? Mä menettiin, mä ammoon. Sori neidit, koittakaa pärjätä.
Joo. Se minikan. Mä ammun ne sillä. Ammutaan tällä hetkellä. Se tulee lähelle. Joo, minikan. Täydet kudit. Näppärä. Eka. Mihin se... Ai ne kuoli molemmat. Easy. Sweet. Tää on kyllä hyvä tää jalka, jos sillä vaan äsken osunut. Noni, onks se nyt siinä? Selvittiinkö tästä? Nyt me voidaan mennä avaamaan tätä ovea. Oho. Made it. Ei vieläkään. Nyt se on jumissa. The other counterweight's missing. Well, you look about the right size. Ai, mun pitää mennä roikkumaan siihen. Ei kun tuon sanoo tolle Elenalle. Made it, hei. Chill. Mitä me tehdään? Mä en ymmärrä. Voiko täällä jotain resiniä? Ei, se oli vaan sininen taivas. Täällä jotain. Ei päästä täältäkään. Oma veikkaus on kyllä, että pitäisi varmaan ampua rikki siitä jotain. Kaiken järjen mukaan, mutta... Neidit, kun te ette nyt auta niin kuin yhtään sitten. Kyllä se olisi tippunut ja... Onko vielä jotain? Tai neuvoja? Tänne täällä ei olekaan tutkittu vielä tarpeeksi. Yhdet kudit poimittiin, that's it. Sillä miniganilla varma. Jos me vaan räimitään tälläs. Tonnehan me mennä. Ei mennäkään, perun puheeni. Kiipeä tutkimaan koneistoa. Sinne pitää kiivetä tutkimaan sitä koneistoa. Päästääks me täältä jotenkin? Mä aivot on ihan muussia, täällä on niin saatanan kuuma. Miten mä pääsen tonne ylös? Kiipeä tutkimaan koneesta. Tossa joku maailman pienin tommosella pikku sammaleella peitelty. Oi vitsi, nää on välillä piilotettu. Kivasti. Joo, ei ainakaan noin. Mhm. Joo, piti hypätä oikeesti roikkumaan tuohon. Joo, just niin kuin ne sano. Noin vartti myöhemmin. Kiitos pelin vihje. Ui. Silent killer mode. There is someone here. Mukava. Mä en tiedä kuka mua ampui ja millä.
Olikin väärä lähestymistapa. Niitä olikin enemmän. Mä luulin, niitä on vaan 3. Oja. Mä en homma mitään. Nää ohi vaan. Onpa vörtti. Oli se vörtti. Ai tässäkin on tyyppejä, neidit. Miksi te ette tee mitään näille? Mun niskassa on jätkä. Ja sitten se on tämmönen brute. Voi herran jumala. Onks täällä vielä joku? Onks täällä ylläreitä? Ootakos mä pakitan? No niin, ei ollu. Neidit hyvät. Mitä ihmettä tämä nyt on? Vielä yksi kuti sulle. Kiitos. Look out! Rute. Oh. Just. Tää ei anna armoa sitten yhtä. Hommat ollaan pelin lopussa. Ei uudestaan koko roska. Otetaan nää tästä. Tulee jonos, lähtee binos. Kudit loppu. Kombattia kombatin perään. Raivostuttavaa. Look out! Ai niin, nää ampuu nyt, hei näillä tykeillä just. Ohi toi. Tässä mitään juttu. Mä kuulin tähän samaan äsken, mä en opi mun virheistä, niin ne saakelin tykkimiehet tulee sieltä. Mä en oikeesti jaksa, että tää peli on helpolla ja mulla on näin paljon vaikeuksia. Sitten ei kuule granaatteihin noin. Eikä luoteihin noin. Mikä ne triggeröistä? Mä en oo mennyt tarpeeksi pitkälle, se vaan kuolee. Mm-hmm. Mulla ei oo kutee mun pistols, mä en voi tehdä tästä. Noni. Okei, eli nyt. Mitäs tässä nyt kävi? Mä oon kuollut 100 kertaa tähän samaan juttuun. Se tyyppi ampuu sillä kusisella tykillä tuolta. Se ei varmaan tähän pysty ampumaan. No. Nää ei kans kuole millään. Oliko nyt? Itse siellä ylhäällä on yksi. Snipu-ukko. Tapo. You guys all right? Not that. No en mä noin, ne jotka pelaa brutaalilla, niin mä en. Ne tyypit on ihan hulluja. Ne ei oo ihmisiä. Nate, look out! Ottakaa siitä. That's what I need. Looks like we need to get up to that ledge. Let's use the cart. There you go.
That'll do it. Nice work, guys. Thanks for the help, Chloe. Kiitti, Chloe. Teet tärkeää työtä. Välkkyykö täällä joku? Joku olisi ollut aarre. Ja sitten. Olemmeko lähellä? Olemmeko lähellä Chintamani Stonea? Se on ihan tässä nurkan takana ja nyt näyttää kyllä kans sellaiset setiltä, että oo, tässä se on. Onpas se iso. Wow, nyt on lopun hetket käsillä. Eiks niin? Eiks mulla nyt tosi lähellä loppu? Lisää vaan kulmia klearaamatta. Oh shit, get down! Ja maihin. Okei. Okay. Ampuks noi meidät? Pitäskö teidän keskittyä noihin Thanos looking asseihin ihan oikeesti mieluummin kuin meihin? Kun brute. Mulla ei oo kuteja. Ei voi olla totta. Siis kun, mihin mun, pitäskö meidän nyt klearata sit kuitenkin noin? Meidän pitää varmaan guardata nää äijät mieluummin. Se on melkein kuollut. No niin, Thanos looking ass. Nyt hoidetaan nää idiootit, mitkä tulee täältä, heittyvät granaatillakin. Ollaan siihen granaattiin. Mä tarvisin kuteja kipeästi tässä kohtaa tätä peliä. Onks täällä jossain niitä aimbereitä, miten me voidaan ampua? Täällä on kuteja ainakin. Voidaanko me skipata tää tappelu kohtaus tässä jotenkin? Voinko me ampua näitä ämmereitä? Voidaan. Niitäkin voitais hyödyntää. Neidit, te ootte ihan pirun tiellä nyt sit taas. Mistä ne ampuu? Meidän seläs on tyyppi. Neidit, keep our back, okei? Okay? Se on ollut resiniä. Sitä pitäis ei hyödyntää. Tota resiniä enemmän. Sillähän taas voitettu. Nää one-shottas. Nää pystyy one-shottaa tällä. Vai sit ei. Pysty. One-shot ei tänne näihin toimi. Noihin se toimi. Pidetään tohon yks granu. Tuota resiniä ampu. Pystyy. Täällä on 21 kutia enää ja sit tää utsi. Om. Tekiks tää resiniä ampuminen tolle mitä teki? Mua ampuu oikealtakin joku. Osuisinpa tohon, mut ku ei osu. Ku aimi on kuin... En edes kerro mikä. Niin. Noni. Nyt on enää minigun uppo sekasin tuolla. Sitä taitaa olla ainoita enää. Mä ammun tota. Se otti vähän lämää. Mä heitän granun. Uskomatonta, se kuoli. No way, dude. Watch out for the guys with the slings. Ei vittu. Taas mentiin. Nyt tarvittaisiin bobeja sitten. Where are the bobs? Nyt tuli noi hanokset. Projebinakille. 4 kutia and a dream. Uutista kyllä, että nää one-shottaa nää. Okay. All clear. All clear? Onks se siinä? Eläkehto.
Hyi hemmetti, mikä taistelu. Oli kyllä niinku taas yksi stressaavimmista jutuista hetki. Hyi persus. Noni, piti vaan pysyä liikkeessä ja sillä päästiin eteenpäin. Noin möröt tai noin hullut tyypit tuli täältä. Musta tuntuu, että täällä ei ole mitään, mutta mä käyn silti kääntymässä pettymässä. Hyvä. Näin tänne ylöspäin. Siellä meillä on vielä käyty. RPGnkin toivot tähän taisteluun ja silti hävisivät. Okei, ne voitti pari kertaa, mutta ei puhuta siitä. Ai, nyt. Stone's gotta be here somewhere. Näyttää hyvältä. Sinisiä lyhtyjä. Kiire on. En tiedä mihin, mutta aina on kiire. Kiire kivelle. Siellä on se Lazarevich ihan varmasti ensimmäisenä, koska sen karjut oli täällä kans vastassa. Sit se tekee jotain tai joku syö sen. Tai sit meillä on bossifightti sen kanssa, mut ykköspelin bossfightti oli niin karmea siellä öljyporauslauta näköisessä jutussa. Wow. There it is. The Chintamani stone. I can't believe we beat them here. It's beautiful. Yep. Magnificent. Now let's smash it and get the hell out of here. Wait. Something's not right. What do you mean? Marco Polo had it wrong. This isn't a sapphire, it's amber. Amber? Yeah, you know, fossilized resin. Ei pihkaa. Ei ollutkaan mitään kiveä vai? Kidding me. Wait a minute. Putle, älä heitä putle tähän loppuun vielä. Nah. You gotta be shitting me. Hello, Nate. I hate it when he does this. Tell me about it. Molemmat ninnit on saanut kokea tän. Missed tavan toimia. It's the resin, the sap from the tree of life. Okay, hold on. Now you've lost me. This tree. No. That tree. Mega puu. There he is. Lazarevich. Yeah, Zell. He's headed to the tree. Oh my god. The black teeth. What? The black teeth on those guardian things and the bodies in Borneo. They ate the resin. And it changed them somehow. And you think that's what Lazarevich is planning to do? You really want to wait around and find out? Bravo, shut up. Well done. Flynn? Jesus. Oh, Harry. What's the matter, mate? Disappointed Lazarevich beat you to it? I'm afraid you just missed him. Figured I'd stay behind and wait for you to come join my little party. What are you talking about? Maybe that's what old Zoran wanted all along, eh? He's cleverer than he looks. Well, we can still stop him. Elena, don't. No, we can help you. Sorry, love. This isn't a movie. Eikö? And you're not the lucky girl who reforms the villain and saves the day. It's just not done like that. Flynn, listen to me. Droidilla kranu. Mä oikeesti nuolet sen perästä loppuun asti. Get back! Elena! No. Oiden nuoli sen. Ei voi olla totta. Ette vie mun ykkösvalinta. Elena! Elena! Okay. You're gonna be okay. Come on, we're gonna get you out of here. Come on. Stop, Lazarevich. Go! Not a chance. Come on. Pidetään yhtä. Hitto mikä kolmio draama ja sitten nään puulle vielä. Eikä se lasaretti, sehän glommaa tuota palan tuota resiniä eli tuota meripihkaa. Ja sit sit tulee boss. Ja sit meidän pitäisi yrittää selvitä. Lazarevich. We have to get Elena out of here. I'll clear the way. Okei. Ekalla menee tää. Come on honey, you can do it. Hang on. Wait here. Päässyt karkuun. Noniin.
Kiitos. Ala granaatin mukaan tosta. No. Okay, hang back. Tarvisin siis snipuntilta. Mä lähemmäs. Pistätte ne kaikki heavy brutet tulemaan sieltä. Mä en jaksa. Mä ei kuole millään. Snipukudit kannossa vai? Mä vähän nelosen mieluummin. Come on, let's step over this. Okei, sit menoks. Watch your step. You can do it. Come on, one big step. I think that's the last of them. No niin. Sit tulee boss fight, eiks niin? Lasaretti ja katsotaan silmästä silmään. Se maistaa sitä amberia ja sit tulee mörkö. Voi ei. Elämäni nainen ei tule selviämään. You just hang in there, okay? I'm counting on you. Head for the gate. Go as fast as you can. What do you mean? No. No way. Look, Chloe, I have to end this. No, you don't. Don't you dare take on this stupid crusade. Totta kai mä oon sangari, haloo. Just get her out of here. Not without you. Mä oon bad that. If that stuff could really transform Lazarevich and his army. Please don't do this. If it could actually make him invincible and I didn't try to stop it. But this is suicide. And you know it. Just go. Anything for my gals. Get as far away from this place as you can. Let's go, Nathan. Laitetaan oma maali. No niin, vika episode. Elämän puu. Elämän peli. Elämän puu. Let's go. Time to smash some shit up ja menettää moti. Okei, okay, ammutaan noita resineitä. Niitä pitää muistaa ammuskella. Ja me opittiin siinä edellisessä vaikeassa kohdassa. Mä toivon, että mä selviin. Et nyt klommaa sitä elämän eliksiiriä sieltä, älä. Joo, oliko vörtti? Ei se hiilas. Kiva. Arvet lähti, mutta tilanne tulee ne hullut torahampaan varmaan. Oho, kuin uusi mies. Jason Statham. Drake. Haistaa mut, aistii mut. Drake! Mun resiniä, Drake. Hold your fire! Hold your fire! He's mine. Sorry, pal. You're not my type. Oh, fuck. Uh-oh. Nah. Taisi saada vaan voimaa tästä. Yep. No. You have got to be kidding me. Okay. Nyt mennään. Mua ahistaa oikeesti. Tätä jätkää ei muuten sitten nitistetäkään. Hei, sä et varmaan tarvitse tuota pyssyä enää, tiedoks vaan. Mistä sä kuulet, että... Shit. Sulla on jotain supervoimia, Lazarevich. Ai, mä menin sinne lampeen. Ei oo saanut mennä sinne lampeen. Mä oon siellä lammes liiku. Pitää varoa sitä lampeen. Heilausmoments. Missä se menee? On mun peräs. Ei helvetti. Tappaa mut muuten. Ehkä. Okei. 3 pistettä. Hyvä heitto.
3 pisteen heitto Lasarevitsille. Molokkiin. No! Hyvä, sain osuman siihen. Se oli toinen osuma. You will not stand in the way of destiny! Yes, I will stand in the way of destiny. Kaveri tuhlailee kuteen. Mihin mä nyt menen? Tarvitaan lurettaa sen tän lähelle ampu. Ui, sä tulitkin sieltä. Kudit tätä vedota. Täällä on jotain kuita, jotka syntyy eloon. Korvessahan se soi. Mä sain siihen ensin osuman ennen kuin mulla huomasi ne granaatit. Eli niitä ei laskettu niitä damagea. Montako kertaa vielä? Mulla loppuu nää resinit. Ai niitä kasvaa onneksi lisää. Ahistaa. Röik! Se on mun nimeni. Toi on muuten vihan. Nyt on lähellä kuolema. Nyt on ihan liian lähellä. Onneksi juoksemalla selviin. Mihin mä sit juoksen? Ja tässä on nyt resini, mihin mä voin satuttaa sitä. No niin, meet sä nyt sinne hakemaan lisää elämän eliksiiriä. Yrität sä hiilata nyt itse siellä. Loppuko voimat? Nyt laita granaatti sen suuhun. Sit sinne exit only kylttiin kanssa. Let's stuff this turkey. But you're no different from me, Drake. How many men have you killed? How many just today? No, aika hito bolda, let's be real. No compassion, no mercy. Do it! No. You don't have the will. Maybe not. But they do. Let's go! Thanos snap! Oh my god. Nyt sit pitäis oikeesti juosta. Me ollaan aika syvällä täällä Shimbala Shambalassa. Nyt on aika simsalabim moment. Meidän täytyis päästä pikkusen maahella bossaan. Nyt muuten menikö ekalla läpi toi bossifight? Oliks se oikeesti siinä? Oli helppo verrattuna kaikkea tähän sotimiseen. Okei, tässä voi vielä löräyttää. Tässä on monet mahdollisuudet epäonneen. Oli huomattavasti vaikeampi se edellisen pelin bossi. Ei voi olla totta. Nyt tulee siellä Nathan. Crash Bandicoot juoksulla. On muuten eeppinen kohtaus. Joo, helpollahan tää oli, niin on huomattavasti helpompi. Ei se ollutkaan niin clean rani. Voi ei, mä olin aika pitkällä tätä siltaa. Mä tiesin, että mä tuun mokaa jossainkaan. Siinä meni se clean rani. Bossifightista selvitään, mutta yhdestä kujanjuoksusta ei. Mm-hmm. Se siitä. Valaisin liian aikaisin, ennen kuin tipahtaa. Don't leak before drop. Missä kohtaa mä mokas? No, täällä on tämmöset. No, taisi olla toi äskeisen kohta. Vanha kunnon sormivoimailija. Ja kato, mun elämäni naiset odottaa täällä.
Oh, oh, siinä on Thanos elos. Don't take my woman. Kaiken jälkeen se silti pelasti mut, vaikka mä valitsin toisen naisen. Okay, ladies, let's go. Up we go. It's over. Come on, sunshine. Simsalabim sanon ja puff koko Shambhala on pois. What the hell did you do back there? Oh, you know, save the world. Pelasti maailman nimenomaan. On se GG. You got her? Oli paha setti. Hienot maisemus oikein. Tää maisemus moment taas tekis mieli jäädä tähän kattelee. On hienon näköistä juman kautta. Jossain tuolla, tosta mentiin sinne, se oli jossain ihan ihme paikassa. GG. Ei kai Elena. Ei. Ei, kyllä se avaa silmät vielä. Elena, hold on, alright, just hold on. Come on, stay with us. Avaa silmät. You're gonna be okay, alright? You're gonna be fine. You're gonna be just fine. Elena, don't do this. Elena. Oikeesti. Elena kuoli? Trekla. Shepherd Kerala Gabuchigre. Tujiche. Oh, so, no. It's been a long, strange trip, hasn't it? Yes, it has. You know, you should play the hero more often. Suits you. Nah. You got a badass. Tell me something, Nate. What? Do you love her? Uh-oh. Chloe, I'm sorry. No, it's fine. Really, it's all right. Just do yourself a favor, cowboy. Tell her. Ai, se on hengissä. Trollas. No. Yes, taas. My turn to walk away. Näytti pahalta. But admit it. You're gonna miss this ass. No, okei. Okay. No, vaikka sitten niin. God damn it. Well, look who's not Sally. Supposed to be out of bed. Yeah. He's a lousy patient. Stubborn as all hell. I'm not stubborn, I'm just restless. No niin, pitäisikö nyt Nathan heittää tähän yksi no giant sapphire. Kommentti. Once again, kertoo no. Nyt tunteista. And you're sure of that? Yes. Just a metaphor, I'm afraid. Metaphor ain't gonna pay your bills, kid. Well, something else will come along. Just gotta have faith. Yeah. That and a quarter will get you 25 cents. which way'd Chloe go? Läpä yritä setä. See you later. Setä teki suttelemaan. Dirty old man, oi juman god. Oli varmaan nyt, tää oli nyt sit sen Schaeferin hauta, oisko ollut. Se rippas. Jep, se oli. You did good, Nate. Sali. I think he'd approve. Yeah? So where do we go from here, huh? Kohti seuraavaa seikkailua, huh? I don't know. Wow, mikä lopetus. Moisk! I haven't thought that far ahead. Of course not. But then again, neither have I. Kerro, voitko kysyä alkaaksi? So, on a scale of 1 to 10, how scared were you that I was gonna die? No 10 tietysti. 4. Four? Yeah, why? A four. Yeah. You were at least an 8. An 8? You were a total 8. An 8? Those guardian things were an 8. Are you kidding me? Yeah, those were terrifying. What's a 10? Clowns? Clowns over my death? Oh no, Nathan. Tää on hyvä juttu. Oh my word. You thought I was dead. No. No, you thought I was gone. No, yes, no. You did. No, I had saw you all. Shed tears.
You shed a bunch of them. Tears? Mm-hmm. It was raining. No, it was not. You were unconscious and it was raining. It was totally sunny out and you were bawling. It wasn't sunny. You were unconscious. Whatever. I kept your tears in a jar. I have proof. I'll give you a Oho. No, olipahan seikkailu. Okei. Paljon enemmän pelattavaa kuin ensimmäisessä pelissä. Maisema vaihtui. Mehän aloitettiin Humanglationi sieltä semmoisesta tosi aavikkomaisesta kaupungista. Päädyttiin, oltiin me viidakossakin vähän, ja sitten päädyttiin vielä tonne tommoseen Tiibetin vuoristoon. Ykkösestä todella iso upgrade tää kakkonen, niinku pelipituudelta ja asiat vähän muuttu. Oltiin vähän eri maisemissa, jotta niinku tarinaakin oli mun mielestä vähän enemmän, koska oli myös pituutta pelille enemmän. Mutta edelleen sama ongelma mun mielestäni, aivan liikaa sitä kombattia. Tosi vähän sitä putselee, no se vähän oli mullekin tosi vaikeeta, kun en edes osannut. Mut joo, toi ammuskelu, sitä on vähän liikaa. Noita vihulaisia voisi olla puolet vähemmän. Mutta oli tosi vaikea, vaikka pelasin helpolla. Noi kombatit on mulle pirun vaikeita. Plus, kun mä yritän rushia ne, mennä kovaa ne, niin mä joudun aika usein sellaiseen tilanteeseen, missä mut vaan saadetaan mulle mitään säässä. Pitäis vaan malttaa, pysy kauempana ja ammuskella niitä ja uskoo vaan siihen, että jossain vaiheessa ne loppuu. Mutta kolmonen on sit seuraavana tarjottimella. Varmaan ihan pieni breikki tulee kakkosen ja kolmosen välillä, mutta kolmosta aloitellaan seuraavaksi. Eli edelleen pelataan tämä pelisarja läpi. Kolmonen pelataan seuraavaksi, jälkeen nelonen. Ja nelonen on jo sitten monien todella todella ylistämä. Kolmosesta en tiedä mitään. Tätä kakkosta mä olin pelannut aika pitkälle. Tyyliin tohon bossifightia vaille olin pelannut tämän läpi aikaisemmin. Koska mä muistin vielä ton viimeisen paikan ton kylän tossa ennen, kuin me mentiin sinne maan sisään kattoo sitä Shambalaa. Mut joo. Oli hyvä peli, kyllä mä viihdyin huolimatta siitä, että oli kyllä turhauttavia hetki. Tää peli on hyvä siinä, että tää menisi semmosissa parin tunninkin pätkissä. Se on vähän niinku kun sä pelaisit yhtä pientä leffaa, missä ammutaan hirveästi. GG, kohti seuraavaa.